Tästä lähtee ensimmäinen rata. Naps. Naps. Ja sitten tällaisia lahopuilla kävelyä. Ja nyt teen tällaisia kämäsiä rullalautojuttuja. Kaikki meni just nappiin. First liuku. Joo, ei sitä ekalla päästy ylös. Sitten tollasella Spider-Man verkon päällä kävelyä. Se on just näin eikä melkein. Juu, ja nyt on mennyt tosiaan paremmin kuin aikaisemmin. Tällä kertaa pääsi ekalla yrityksellä ylös. Ja sitten viinapullokorkkien päällä kävely. Liukunapsu. Ja sit vähän kiertelyä ja kaartelua. Hoploppihäkissä kiipeily. Peruskävelyä. Boring! Nopeesti ja nopeesti. Taas näitä lahopuita. Sitten K-Zone jalkojen päällä kävely. Sitten tällaisia lahoverkkoja. Paljon tää Spider-Man käy täällä. Juu, tässä meni vist vähän pidempään kun pääs lähteä. Syystä tai toisesta. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muista tilata kanava eli tästä videosta.